Tänään me puhutaan siitä, millaiset kokemukset mulla jäi koululiikunnasta ja urheilusta ylipäätänsä. Nimittäin mulle liikunta on ollut pitkään jopa vähän semmonen pelottava asia. Musta jotenkin tuntuu urheillessa silleen haavoittuvaiselta, ainakin niin kuin henkisellä tasolla, jos ei muuta. Ja etenkin sen urheilun aloittaminen, jos sitä ei ole tehnyt pitkään aikaan, on kynnys. Tai siis itse asiassa ei edes kynnys, vaan tässä kohtaa niin kuin aita. Se on aita aloittaa urheilu uudestaan. Se vaikuttaa ihan kauhean moni asia. Ja se saadaan vaikuttaa hirveän helpolta. Somessa ollaan silleen, sen kun menet vaan kuntoilemaan vaikka salille ja sitten sä oot pro-urheilija. Se on myös vaan pelottavaa, siis hyvänen aika. Esimerkiksi kun vaikka haluaa aloittaa kuntosalilla käymisen, ne ajatukset pyörii silleen, entä jos mä en olekaan hyvä ja kaikki on siellä ihan sikataitavia, joku nostaa 100 kiloa maasta ja entä jos mä teen jonkun liikkeen ja sit se on väärin ja joku kattoo ja ajattelee, no toi nyt ei ainakaan saa mitään. Ja sit ne nauraa mulle, mitä mun edes pitäisi tehdä siellä, siellä on niinku 100 juttua, 100 laitetta, 100 liikettä, mitä voi tehdä. Ja sitten, jos se liikkeen tekee väärin, se voi olla ihan sikapaha juttu ja ja näin olemme poistuneet aidan luota. Pysäytämme videon mainoskatkon takia, nimittäin maanantaista lähtien teillä on viikko aikaa tilata Sessunen tuotteita. Löydätte samat kuten viimeksi, hupparia ja teepaitaa. Nyt myös uutuuksena löytyy lastenkokoja sekä tällainen pussukkareppu, vaikka just treenejä varten. Muistakaa, te voitte tehdä näitä tilauksia vaan nyt tulevan viikon ajan, jonka jälkeen kauppa sulkeutuu. Käykää katsomassa linkki kuvauksessa. Eli siis kuntosali erityisesti on tuntunut musta jotenkin pelottavalta, mutta joskus sen aidan yli on vaan kiivettävä. Ja mitä useimmista tekee, niin joku kerta siitä vaan harppaa yli helposti. Elikkä nyt ilman mitään tällaisia hienoja kuvituksia ja sanontoja, se tuntuu pelottavalta mennä kuntosalille. Siinä on paljon asioita, mitkä tekee olon epävarmaksi ja on paineita, mutta sitten kun sinne menee ja tekee edes jotain, mutta tekee sen säännöllisesti, niin olo jossain vaiheessa muuttuu helpommaksi. Sitten se voi olla ihan kivaa. Jossain vaiheessa jopa tiedät ehkä, mitä sä teet siellä. Ja en mä sano, etteikö se olisi silti ehkä joka kerta jopa jännittävää. Kyllä mulla on aina varmaan joka kerta, kun mä siellä käyn, niin sellainen pieni hetki, milloin mä oon, että oh-oh. Mä olin koko aamun ajatellut menemäni tuohon laitteeseen ja nyt se on varattuna ja mä en enää tiedä, mitä mä teen. Ja nyt varmaan kaikki katsoo, että mitä hän toi tuossa seisoo. Että se ei varmaan osaa tehdä yhtään mitään täällä, kun se ei osaa päättää, mihin laitteeseen menisi. Siltä välillä tuntuu. Mut jo lopulta, kun sitä asiaa tekee, se muuttuu ehkä mukavammaksi. Siinä sit saattaa toivon mukaan huomata, että kaikki tekee omaa juttuaan, eikä oikeasti ketään kiinnosta, mitä sä oot siellä tekemässä. Sä voit ihan rohkeasti kokeilla eri liikkeitä, eri laitteita, ja sit sä löydät lopulta ne, mitkä sopii sulle, mitä sä tykkää tehdä. Ja kaikessa ei tarvi olla heti hyvä. Se on ihan fine. Ei kukaan ole missään heti hyvä. Tai en mä tiedä, on se varmaan jotain, jotka kokeilee jotain asiaa, ja naps, ne onkin ihan mestareita, ja hitti me muut vaan alasin silleen. Not me. Ja nyt tähän tällä alustuksena. Mä aloitin käymään siis kuntosalilla uudestaan varmaan kuukausi sitten. Eli ei siis kauhean pitkän aikaa sitten. Ja varmaan 1,5 tuntia ennen sitä mun ensimmäistä salikäyntiä mä vaan pyörin ja ressasin ja mietin, että okei, mä en vaan tiedä, niin kuin, mitä mä teen siellä, mistä mä aloitan. Mä en edes tiedä, mitä laitteet siellä salilla on. Niin kuin, mä en tiedä mitään. Ja siis se stressasi mua niin paljon. Ja siellä oleminen stressasi myös. Mä melkein rupesin itkemään. Mut joo, sen jälkeen mä oon käynyt siellä silleen niin kuin säännöllisesti. Ja se on ihan oikeasti ollut joka kerta vähän mukavampaa. Mut liikunta kuuluu kaikille, sen pitäisi olla kaikille mukavaa. Just sillä tavalla, miten kukin sitä tykkää tehdä. Joten se on tosi ikävää, että siihen kuuluu paljon sellaisia paineita ja epävarmuutta. Mut mä koen näitä ja me hyvin moni varmasti koetaan näitä. Nyt mennään siihen, mikä teitäkin varmaan kiinnostaa, eli koululiikunta. Ja tämä draama, mikä siihen koululiikuntaan liittyi. Erityisesti yläasteen koululiikuntatunneilla mä käyttäydyin sellaisella tavalla, mitä mä en missään ikinä muuten ole tehnyt. Mä pistin vastaan sille opettajalle ihan täysiä. Ja tähän mä palaan vähän myöhemmin, joten pysykää loppuun asti. Koululiikunta oli siis yhtä vuoristorataa. Se fiilis muuttui jatkuvasti, koska ala-asteella on vaan silleen wuhuu, kaupunkisotaa, wuhuu, hippaa, wuhuu, polttopalloa. Ei kun hetkonen. Yläasteella sit taas on silleen uhuu, liikuntatestit. Sitten taas lukiossa enemmän on silleen, tänään te pääsette kesken tämän kaiken lukemisen ja istumisen joogatunnille! Itse, mun ei tarvii lukea koko päivä! Kiitos! Mun mielestä siis ala-asteen liikuntatunnit oli just kivoa, koska ne oli sellaista aika paljon jopa niinku leikkimistä. Tosi rentoja, ei niinku liikaa paineita ala-asteella siitä liikkumisesta. Tuodaan sellaista positiivista kuvaa lapsille, että hei, liikunta on kivaa. Se oli kivaa, mutta sitten jossain vaiheessa, kun sitä kasvaa, niin rupes tajuumaan, että
Hei! Näillä ihmisillä sun ympärillä saattaa olla muuten mielipide susta, mikä ei ole välttämättä positiivinen. Ja ne voi muuten puhua myös pahaa susta. Teit sä sit jotain, mikä on tavallaan normaalista poikkeavaa, tai vaikka et sä edes tekis. Eikä se ole mitenkään sun hallittavissa. Semi. Musta tuntuu, että siis mä muistan tän hetken, kun mun aivoissa on vaan kytketty joku vipu päälle, että tältä tuntuu olla epävarma, hehehe. Koululiikuntaankin tuli erilaiset paineet, koska eihän silloin ole kaikista itsevarmin olo, kun on ihan hengästynyt tai hikinen. Tiettäkö? Mut joo, kyllä mä silti tykkäsin ala-asteella koululiikunnasta. Paitsi, kun oli pallolajeja. Mä taisin mun harrastukset animaatiovideolla kertoa mun pallokammosta. Lyhyesti mä olin yhtenä kesänä jalkapalloleirillä ja mut pistettiin tosi usein maalivahdiksi. Ja se maalivahdin homma oli sitä, että käytännössä niin kun lapset potki mua jalkapalloilla, mä olin ihan mustelmilla. Ja mä sain varmaan traumat siitä, koska sen jälkeen, jos meillä oli jalkapalloa koulussa, se oli pelko, mitä niin kun ei vaan silleen niin kun menty, että okei, no mä vähän kokeilen ja sit se onkin kiva. Vaan siis ihan oikeasti, se oli painajaista mennä pelastamaan jalkapalloa. Ja jos liikuntatunnilla sit sanottiin, että meillä on tänään jalkapalloa. Niin mun ensimmäinen reaktio oli, ja tässä kohtaa mä lähden. Ja koska se ei ollut aina vaihtoehto, niin mun toinen suunnitelma oli, että juoksen karkuun henkeni edestä sitä jalkapalloa. Koko sen tunnin. Ja totta kai, tällainen toiminta saattaa herättää ihmisissä vähän ihmetystä, että okei, miksi tää tyyppi juoksee karkuun pyöreitä esinettä, mitä me potkitaan ja pidetään kivaa. Vaikka mä en olisi halunnut, tämä asia totta kai herättää huomiota. Että mä juoksen siellä ja kiljun sen jalkapallon perässä. Mutta nyt mennäänkin sitten yläasteelle. Mennään vähän syvemmälle tätä tarinaa siinä, missä tämä niin kuin liikunnan alamäki alkaa. Koska musta tuntuu, että yläasteella koululiikunta, niin se on tosi sellaista, ainakin silloin kun mä olin, niin se oli tosi sellaista, arvioidaan koko aika. Ja yläasteella on muutenkin paljon paineita koulunkäynnissä. Silloin kaikki me muututaan tosi paljon, siinä on paljon paineita ja epävarmuutta. Niin erityisesti se liikunta tuntui musta ihan niin kuin ahdistavalta. Mä en tykännyt siitä koululiikunnasta yhtään yläasteella. Ja sielläkin oli niitä hitsin pallopelejä. Mä olin jo aikaisemmin todennut, että okei, no joo, jos mä juoksen tuota palloa karkuun siellä kentällä, niin se saattaa herättää ihmisiä vähän ihmetystä, ja en mä halunnut, että tää on sellainen aihe, mistä vaan kiusataan koulussa, siitäkin. Silloin mä otin mun vanhan taktiikan esille, ja vaan olin sille opettajalle silleen, sen pelaa tota tyhmää jalkapalloa. Mut Sara, kaikki pelaa tänään tota jalkapalloa, niin kyllä sunkin pitää. En mä silti pelaa. Mä oon mun päätöksen tehnyt, ja se pitää. Se ei oo reilua, että sä et pelaa, mut muut joutuu. Mitäs sitten? Hetken väittelyn jälkeen, niin yleensä vaan päädyttiin siihen, että joko se opettaja luovutti, oli silleen, tee mitä haluut, tai sitten mene vaikka juoksulenkille. Ja minähän lähdin tyytyväisenä sitten lenkille yksin omaan hiljaisuuteen. Ja kyllä, tästä huolimatta olen ekstrovertti. Ja nytten, asia mitä mä saatoin silloin tehdä, kun mulle sanottiin, että okei, no meet yksin kävelylle, selvä. Niin me asuttiin siis lähellä koulua. Niin mä saatan mennä kotiin välillä, kun muilla oli 2 tuntia jalkapalloa, niin mä olin sit kotona. Mä tiedän, että tää on paha, ja kukaan teistä ei nyt tee silleen, ja toivottavasti vanhemmat, jotka kuulette, kun teidän lapset katsoo tätä videota, ette pudistele päätänne ja siellä ootte silleen. Ja mä kun luulin, että hän olisi parempi roolimalli. Mutta aika paljon jo yläasteella liikuntatunnit oli sitä, että mä vaan niinku vastustelin sitä tekemistä, koska mä olin oikeasti niinku peloissani koululiikunnasta. Ja se on tosi harmi, koska kyllähän siitä olisi voinut löytää hyviä juttuja ja se olisi voinut olla jopa kivaakin. Mutta joo, siinä oli niinku yläasteen koululiikunta, eli aika niinku negatiivinen. Se loi paljon epävarmuutta ja tohon aikaan mä myös lopetin mun tanssiharrastuksen, joten mun elämässä ei kauheasti ollut liikuntaa. Muuta kuin se koululiikunta, ja se tuotti mulle ahdistusta, joten se oli huono yhtälö. Eli mulla oli siinä kohtaa liikunnasta vähän sellainen negatiivinen asenne. Mutta lukiossa pikkusen siihen tuli parannusta, koska sit mä niinku huomasin, että okei, no yleisesti lukiossa hirveästi niinku ihmisiä ei niin paljon kiinnosta, mitä sä teet, kuin vaikka yläasteella. Se koululiikunta oli hyvä semmonen niinku välihappihyppely. Niin kuin niillä tunneilla, mitä sulla oli siellä. Ja meillä oli kiva juttu, me kokeiltiin uusia lajeja, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Ja siinä kohtaa musta tuntui, että okei, urheilu voi olla ihan mukavaa. Ja nyt mennään siihen, että mikä mun mielipide urheilusta ja liikunnasta nykyään. Kuten mä mun aikaisemmalla animaatiovideolla sanoin, niin asenne vaikuttaa kaikkeen. Jos et ole käynyt katsomassa, linkkaan senkin tuohon nurkkaan. Mä muutin mun asennetta vaan silleen, että okei, mä etin niitä juttuja, mitkä motivoi mua siinä liikkumisessa, ja edelleen muistan itselleni, että se liikunta on ihan kaikkiin varten, ja se on niinku hyvä asia. Se on sellainen asia, mikä voi tuoda tosi paljon iloa, pitää mut terveenä ja niin edespäin. Vaan niinku etsin ne asiat, mitkä on itselleni tärkeitä siinä, muutin sen asenteen, ja se oikeasti auttaa siinä aika paljon.
Ja mun asenne on tällä hetkellä sellainen kiinnostunut ja tosi kokeilunhaluinen, koska mulla on jäänyt paljon asioita liikunnassa kokeilematta sen takia, että se on pelottanut mua. Ja nyt mulla on semmonen, että vitsi, mä haluan kokeilla näitä kaikkia lajeja! Siis ihan oikeesti, mulla voisi olla olo, musta olisi vaan niinku kiva mennä tanssitunnille ja nyrkkeilemään ja joogatunnille ja en mä tiedä, mä haluaisin edelleen ne rullaluistimet, että se olisi siis maailman siisteintä. Ja nyt mulla on sellainen fiilis, että mä haluan kokeilla kaikenlaista erilaista liikuntaa. Ja ei se meinaa siltikään, että ei jännittäisi joskus, koska edelleen jännittää. Ehkä ei niin paljon se liikuntamörkö kummittele kuin aikaisemmin. Kommentoikaa myös teidän ajatuksia tähän aiheeseen. Minkälainen asenne teillä on liikuntaan? Mitä te harrastatte vaikka? Tai mikä oli teidän lempi koululiikuntatunti? Tai mitä siellä pystyi tekemään? Kommentoikaa tänne alas ja jatketaan keskustelua siellä. Kiitos super paljon kun katsoitte tämän videon ja se olisi seuraavan videon pariin, joten moikka!